Saako istahtaa jo? Joo, istukaa vaan. Kiitoksia. Kai me sitten saadaan ruokarukous. Ruokarukous? Niin, etteikö sitä harrastanut koskaan? Siis mä olen enemmän itse tehnyt vähän, että pitää vaan aloittaa Jumalan nimen, mutta ei mitään varsinaista rukousta. Okei. Okay. Me ollaan ateistia tai jotain muuta. No, vai niin me ymmärsimmekö väärin? Mä kyllä olen ateisti. Joo. Joo. Entäs tämän? Entäs tämän? Ortodoksi, kristitty. Niin joo. Okei. Okay. Joo. No niin, hyvää ruokahalua. Joo. Siunan Jeesus ruokamme. Amen.